Olen Severi, olen 11-vuotias ja olen pelannut koripalloa kohta 5 vuotta. Valitsin koripallon lajiksi, koska yksi luulee, että eikö ne ollut mun juttu. Ja UK-lajit oli paljon kiinnostavampia. Minun mielestäni hyvältä koripalloilijalta tarvitaan enimmäkseen asennetta ja sen jälkeen vasta tekniikat ja taito. Minulla on 3 kertaa viikossa harjoitukset ja harjoituksissa me treenataan heittoja, peliä, kehonhallintaa. Hyvä joukko on joukko, joka ei lannistu yhdestä epäonnistumisesta ja jaksaa yrittää uudestaan. Koripallossa hienointa on se, kun onnistuu ja saa paljon kehuja. Kun pallo menee kanassaan, se tuo tosi paljon enemmän motivaatiota ja hyvää mieltä. Koripallosta saa tosi paljon uusia ystäviä ja fyysistä kuntoa ja ennen kaikkea keskittymistä. Koripallo on kontaktilaji. Joskus sattuu, mutta se kuuluu pelihenkeen. Minua ei pelata kontaktit. Päätin harrastaa koripalloa loppuikäni ja haaveilen pelaavan isommissa liigoissa. Minun mottoni koripallossa on se, että ei lannistu ensimmäisestä epäonnistumisesta ja jaksaa yrittää uudelleen.